No niin, viva Las Vegas. Ollaan saavuttu Las Vegasiin jenkkeihin Conexpo-messuille. Pohjois-Amerikan suurimmat rakennuskonemessu. Ollaan täällä pari päivää tutkimassa, että miltä ala näyttää tällä puolella lätäkköä. Löytyykö jotain jänniä uusia koneita tai työtapoja ja muuta. Tämän viikon aikana siis luvassa päivityksiä tältä messuilta. Koitan aina pistää parhaista löydöistä jotain tietoa niin sinne vanhan mantereen puolelle. Meillä lähdetään täällä tutustua alueeseen. Koittakaa pitää Suomessa lippu korkealla. Morjes! Tarvii piikata ja porata, piha pitää sorata, sahata ja hiota, raput täytyy laittaa, ei maksa sinun kirota, hikipäässä vartoa, koska sormet taittaa.